tervepä terve vain kaikille kahtelille ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa vielä testailtaisiin ainakin tätä N175. Tuo harmiko ei oikein rehunteko säitä sattunut tälle kojolle, niin ei pääse niittokone eteen ja paalaja eteen. Tää N175 Active. Sitä navettaa siellä väärin. Yhden kuorman kävin tuossa äsken kokeeksi hakemassa ja nyt haetaan sitten tietenkin lisää. Elikkä tuossa on vielä viimevuotisia tuolla ja en mä tiedä, on siinä varmaan vielä 400 syöttämättä ja tuossa on varmaan 560 tuossa punaisen laon takana niin rivissä. Sittenhän tässä on tuossa paalikasan takana on kahdessa vierekkäisissä rivissä tämänvuotisia. No kyvöllä on isot kasat, niitä ei edes ajeta, ne tuo vaan suoraan syöttöä sieltä ja tuossa lietesäiliön takana on isot, se on kolme niinku sillä että kaksi vierekkä ja yksi niitten päällä. Sitten tuolla kotona on hallieessa vielä isot kasat ja näin, niin tuota, ja tässä on tämän vuotisia. Olen niitä tuossa vähän ajellut 110, että ne on vasta kun 11 paljoutunut tähän kasaan. Lavettihan mahtuisi kolme kappaletta enemmän, jos vetäisi kahteen kerrokseen, niin paaleja, mutta siinä ajoin sillä kesällä ja testasin, että mahtuu sen verran, mutta kun se vähän pieleen meni se meidän luiska, niin se joutuupi parannella ja tuota matkaa ei oo pellolle, kun olisiko 1,5 kotipihasta. Niin. Ja nyt tähän hättää ruveta sitä parantelee ja kun joutuu kaivinkoneettakin kuskailla, niin vaan hyvin ajaa tällä pienemmälläkin kärryllä nämä paalit, kuten tähän asti aina ennenkin. Eikös se kummiskin? Tuo meni se lukko. MP-liftin PP2 ja oman tekele kautta pelaruksen telillä ja rungolla oleva paalikärry. Tässähän tuossa etäviitosessa Activessa on ihan mukava tää suunnanvaihtaja. Siitä tykkää verrattuna noihin entisiin. Ja tämä ratin muotoilu on joku haukku. Tai tää koelaava ylipäätään. Mutta en mä tiedä. Ihan siisti se omaan mieleen. Jos jotain vähän moittis, niin ehkä vähän niinku meinaa nykäistä omaan mieleen ehkä vähän liikaa. Se vaihtaa näitä alueita ja vaihteita. Ei, se on semmonen niinku pieni muodollinen seikka. Mutta niinhän ne vähän kaikissa tahtoo sillai nykäästä. Tänään kävin tällä koulussakin ja siellä konepuolen opettajan kanssa ihmeteltiin tätä. Tai itse asiassa kahden konepuolen opettajan kanssa ihmeteltiin tätä ja muutaman luokkalaisen kanssa. Ja kyllä ne rakkerit on kehittynyt 50-luvulta hiukkasen. Tämmönen peltu tälle erää. Tästä onkin varmaan joku sen kerran haittu, mutta kun tässä on niin paha varisongelma, että varis- ja naakka-ongelma ja harakakki on ruvennut nokkimaan, niin niihin ei auta enää lyijykään. Vaikka säikkyjä. En tiedä minkähän takia ovat niin säikki, jos esimerkiksi meikäläinen tuloo, mutta tuota niin. Tuolta kun ajoin kans paaleja, niin ne oli aivan paskassa nuo paalin päällyset, vaikka ne kauan oo ehtineet tässä köllötellä, mutta ajetaan aluksi tästä nämä syyspaalit tuonne pinoon. Tähän kävi karhotinkuskikin meillä. Karhotinkuskikin.
irrotetaan tuo töpseli ja laitetaan toinen kamera kuvaamaan tänne. Joo, niin ottaa laittaa jousitus pois ja kuormaaja päälle, tai hydrauliikka. Tuossa on kuormaliinat sitten sitä varten, että saan sitoa kuorman. Nämä on sen verran kuivia paaleja ja kuiva tuo paalin pinta jo jäässä tai veessä, niin riittää semmonen karkea sidon taiva hyvin, että sivuilta ja päältä. Että ei ruveta mitenkään ristisidontaa vielä siihen päälle, kun joskus kun oikein liukasta, niin joutuu laittaa niin mahdoton, että ne pysyy ja turvataan ihmisten liikkuminen tiellä. Ei se oikein kiva oo, kun ajat sitomattomalla kuormalla virkavaltaa vastaan tai sulla tippuu paalia. Joku sitä suuttuu tai sitten joku jää pahimmassa tapauksessa alle. Halpa henkivakuutus jollekin, nuo liinat. Samaatikko perävaunun valot. Tässähän tuotetaan sitä suomalaista ruokaa, mitä Hutisalo niin tuolla arvosteli menemään. Eli suomalaista metsätaloutta ja maataloutta, mutta tähän on siitä erikoinen ammatti tai niin kuin elinkeino, maa- ja metsätalous, että siellä viljely perustuu vähän niin kuin hiileen sidontaan. Eli heinäkin sitoo sitä hiiltä ja tuottaa happea niin kuin puut ja muutkin kasvit ja näin, ja siltikin yksi tumpelo tätä niin parjaa niin kuin moni muukin. Eipä siinä, joillain se ymmärrys on vähän toisenlainen tästä, että mistä se ruoka tulee. Ei kaikki esimerkiksi elämässä on nähnyt lehmää, joillekin se on päivittäinen itsestäänselvyys. Tai sen enempää tästä. Omillakin koneilla tullaan kuvaamaan paalia jo, jos joku nyt pahoittaa mielessä, että aina vaan siellä on vieraitten koneet lainassa, lainakoneita siellä vaan. Joo, on antaa ihan mukavaa, kun saa mahdollisuuden kuvata niin kuin erinäköisiä koneita ja näin. Ja Akkon myyntimies on nyt vaan ollut asialla ja tarjonnut koneita testii videoita vastaan, niin sen takia nyt näitä Valtoria on tässä viime aikoina. Ei siinä, kyllä mä voisin kaikkia merkkejä testata, mutta kun on omaakin kalustoa, niin minä en lähde keltään kyselemään, että joo, saisiko koneetta testiä näin. Ei. Omilla koneilla pitää pystyä tekemään työt. Mutta tietenkin välillä sitten, jos tarjotaan, niin voi ottaa näitä koneita testiin. Testiin. Ja joo. Akko Suomeltahan tämä Seinäjoen myyntipisteestä myyjä, mikä tämä tarjoskin, niin se tekee YouTubeen mahtavia noita vaihtokoneiden esittelyvideoita. Ja kyllä se noista esittelykoneistakin on jotain pätkiä kuvannut. Se on niin kuin Jussi Laitamäki. Suosittelen käydä tilaamassa hänen kanavansa. Tekee todella ammattimaista koneiden esittelyä. Akko Suomen Seinäjoen myyntipisteen vaihtokoneista. Sen kanssa me muun muassa väännettiin jännäläisestäkin kaupat, kun se on tämä alueen myyntimies.
tässähän saadaan vapaa, kun tässä on niinku sillä lailla, että saa vaan niinku tää suunnanvaihtaja, niin saa vaan töksäytät tätä tällain niinku taakse. Ettei se palautuu aina keskelle, jos sä haluat vapaalle, niin sun pitää käyttää tässä niinku, ei tänne pohjaan niinku painaa tätä tuttia tällain. Vaan kun sä ajat eteenpäin, niin painat vaan alaspäin tätä suunnanvaihtajaa tai näpäytät, niin se menee vapaalle. Ennenhän se oli semmonen kolme niinku liian vauhikkaasti lähin, niin tuota semmonen kolme tuota niin ei lähti kans liian vauhikkaasti. Kolme tuota hahalonen tää suunnanvaihtaja. Niinku mikä meilläkin on nelossarjalaisessa. Sähäkästi tuossa painoin kaasu. Vähän mennäs nykästi. Toivottavasti ei tarvitsisi tehdä kolmatta satoa. Rehu riittää ja sitä rattaa. Tässä kuormassa tuo niinku pelkkiä vihreä valkoisia. Vihreätä on vähän niinku huono merkki niin eduskunnassa, kun tuota niin jos säilörehussakin on vihertävä läikkä, niin se on hometta, ja samat jos ruuassa on vihertävä läikkä, niin se on yleensä hometta tai valakonen, niin tuota niin se on aina vähän huono juttu. Jos vesi on vihreää, niin ei sekään kovin hyvä juttu. On vähän nää vihreät tämmösiä vaarallisia yksilöitä. Ja vielä yksi tuonne. Se saa nätisti kolme tuonne yläkerrokseen. Se on nätimpi sitooja. Ei tuu joutavia tuota sähälinkejä. Niin, näin on ruukannut tuua. Niin kun menet neljä laittamaan yläkerrokseen, niin se tulee vähän sen vaapperampi varsinkin tieajossa. Se pitää sitten niin pirun hyvin sitoa. Eikä tässä ole mikään kiire. Testaillaan nyt uutta traktoria. Että kun rehua on pihassa, niin ei tässä mikään hengenhätä ole.
Sitten vielä samaa tästä lenkistä tuosta kuorma ylitti. No nyt on kuorma sijoittu sivuilta ja päältä. Taakse ja otetaan töpseli kiinni. On sitten niin laillista puuhaa, että jonnet keksi mistä valittaa. Tai sitten ne alkaa valittaa jostain muusta. Ei vaiskaan. Hyvä se on, että kertoo mielipiteensä asioista. Te itse tee aivan periselle ja oletat, että kaikki tekee samalla lailla. No joo, iso kiitos kaikille katsojille, jotka olitte mukana seuraamassa tätä videoussia ja Valteran koeajoa. Että tästä on tulossa vielä, olisiko jonkunnäköistä videoa, ei toi mitään vielä luvata, mutta tilaatte kanavan, niin pysytte kuulolla minun toilailuista. Se olisi mun puolesta. Moro!